mestari ja Ismael Kovas ja Robert Helenius vieressä. Ah, ei ole pahaluokka. Vaan on kikkuinen. Huono. Kulmat käydä läpi ja tänne kolmaan. Tää on varmaan viimeinen. Voi ripaa. Täällä heilusetaan maailmanmestaruus. Siellä vielä neljäs kulma ja me käännetään lähetys Tassalle tuonne kehään. Tassa, ole hyvä. Onnet ok, täällä on kyllä tehokas kaveri. Kiitos, joo. Yllätys. Toisessa erässä olisi taas kumpun kunnolla, kun kaveri ei varannut oikeeta. Mä aloitin sen takia. Vähän on tämmönen niin kevemmin, koska mä tiesin, että tulee kovaa päälle ja jäisitte vaikkui mulle kontrata. Todella viileä, että se näytti näin sivusta katsottuna aika pahalta se ensimmäinen erä, mutta sinulla tosi pää kylmä. Kyllä, kyllä. Mä tiesin koko ajan mitä vetää. Ja itkuteho on sitä todellakin löytyy. Kyllä. Se näkyy viimeistä nyt. Kyllä, sitä ei varmasti ole epäilystäkään. Tunnelmat täällä on aivan mahtava. Tulit sisään. No aiemmin nähnyt, että noin otat yleisöön sieltä. Ei, se on pakko. Tottuu tähän meininkiin ja tulee hyvä fiilis, kun synnyttää yleisö oikein kunnolla. Nyt sinulla on vanha vyö, sitten tuli uusi vyö. Se tarkoittaa sitä, että noustaan tuonne haasteen listalle mahdollisesti MM-ottelu. Piekka onkin tiedossa. No, toivottavasti. Sinne on tähtäys. Onneksi olkoon. Tosi hieno näytös. Kiitos.